tuleva. Molta pace, e, insomma, si vede anche solo dal paesaggio, c'è silenzio. With children at 6-year-old, it's a good time to come and try and find Santa. All the mystery is still there. Ja tietysti kesällä sitten keskiön aurinko ja kesän aktiviteetit. Ja sitten tietysti Ranuan eläinpuisto ja Arktikum, mikä on tiedepuisto kautta museo. Ja sitten toi Ounasvaaran hiihtokeskus. Ja kaikista oikeastaan vetovoimaisin on sitten toi Napapiiri ja Joulupukin pajakylä. Kyllä se on tämä luonto ja hiljaisuus, eli sitä haetaan entistä enemmän. Tullaan isoista kaupungeista Euroopasta ja haetaan sitä rauhallisuutta, luontoa ja luonnon tämmöisiä erikoisuuksia, niin kuin revontulet, pimeys, hiljaisuus. Et ihan tämmöiset niin kuin sellaiset tekijät, joita ei voi sitten siellä omassa kotipaikassaan kokea.我是来自中国哈尔滨的一名冰雕设计师，我来到罗瓦涅米呢来参加这次的应用大学和我们哈尔滨的一个学术交流，然后带来了一个作品，是和谐家庭。
No meillä kiireisiä aika on tietenkin tämä jouluaika ja uusi vuosi. Että just ennen joulua tulee paljon brittejä tänne ja Espanjasta ja no, ympäri Eurooppaa oikeastaan. Ja pituus 85 metriä.